Suomalainen ydinvoima on turvallista, mutta sen lisäksi meidän tulee tutkia muita keinoja, joilla maamme energiahuolto turvataan. Aurinkoenergia on tulevaisuuden ratkaisu. Uskon vakaasti siihen, että aurinkopaneelitekniikan kehittyessä ja varsinkin sillä tuotetun sähkön varastointitekniikan kehittyessä voimme merkittävällä tavalla parantaa energiaomavaraisuuttamme. Suomessa tutkitaan jo nyt vaihtoehtoja, joilla aurinkopaneelilla tuotetusta sähköstä muodostetaan ilmasta otettavan hiilidioksidin avulla synteettistä maakaasua, jota voidaan varastoida. Tämä voidaan syöttää sitten maakaasuverkkoon ja käyttää energiaksi. Tällaisista ratkaisusta hyötyy ei vain koko Suomi, vaan koko maailma.